niin, morjesta. Ollaan tässä ajelemassa Tesomalle ja kohti meidän itsepalvelupesuppistettä. Tässä on nyt ollut semmonen parisen viikkoa, kun viimeksi on auto pesty ja nyt käydään laittaa auto kuntoon. Syksyllä on taas parhaat pesukelit ja rapa lentää, niin laitetaan autot vimpan päälle nyt kuntoon tässä. Niin tullaan tänään demonstroimaan pikkasen, että millainen toi meidän pesupaikka on ja eri pesuvaiheet. Meillähän on Pirkanmaan osuuskaupalla 4 itsepalvelupesupistettä, jotka löytyy kaikki parkkihalleista. Paikat on Tesoman S-Marketti, Prisma Lialahti, Prisma Linnainmaa ja sitten Prisma Kaleva. Tänään tosiaan mennään sinne Tesomalle ja sen lisäksi meidän verkostoon kuuluu 11 koneellista karvosyksikköä. Ja jokaisen näistä paikoista sä löydät sitten APC-mobiilista. Ei mitään, mennään kattoo millaista pesutulosta tulee tänään ja niin muuta kuin tervetuloa kaikki pesuun. Nyt ollaan maksutapahtuma tehty ja ollaan saatu kuitti laitteesta ja kuitistahan meiltä löytyy nyt sitten pesukoodi. Laitetaan pesukoodi tähän laitteeseen. Näin. Se näyttää paljon meillä on luottoa. Laitetaan osittainen maksu sinne vaikka 5 € alkuun ja painetaan OK. Valitse se pistooli, millä haluat aloittaa. Täältä löytyy ohjetaulusta, mitä kaikkea on valinnan varaa. Mä otan ensimmäisenä nyt ihan huuhtelun, huuhtastaan auto läpitte. Valitaan huuhtelu. Lähtee kone käyntiin. Joo, ollaan ensimmäiset isoimmat kurat nyt huuhdeltu, niin laitetaan sen jälkeen esipesu shampoolla. Valitaan se tuonne laitteeseen ja tässä on tää sama suutin sitten. Heti kun tulet pesulle ennen maksua, kannattaa laittaa sun kuramatot tonne kiinni, ne pysyy tuolla. Sä voit huuhtaista ne samalla painepesurilla. Jos sulla loppuu pesuaika, niin ota sama kuitti esiin, laitat koodin uudestaan. Valitaan sitten mitä siellä luottoa jäljellä, niin valitaan taas jonkinlainen summa. Valitte nyt 4 € tähän. Painan OK. Ja sitten mä valitsen täältä vielä vaahtoharjauksen, niin päästään ottaa viimeisenkin kurat pois. Vaahtoharjaus tapahtuu sitten tällä keltaisella kelalla. Joo, nyt on sitten auto pesty oikein hyvin, niin lopuksi sitten huuhdellaan. Laitetaan huuhtelu päälle ja aletaan käymään autoa näin. Sitten kun sä oot pessy sun autos, niin sä voit kuivata sen vielä. Se löytyy tästä sinisestä. Eli valita täältä alhaalta kuivaus. Sitten kun sä oot pessy sun oman autos, niin tuo sun pestyt matot tänne. Ja sulla voi olla koton tuotu oma imuri, jonka sä voit laittaa sitten. Täällä on töpselipaikat niille. Sä voit itse laittaa loppuun autos kuntoon. Tervetuloa kaikille pesulle!